No niin, tervetuloa Minecraft-minigamesin pariin, ja IP löytyy sitten tuolla descriptionista. Sinne voitte mennä videon jälkeen sitten pelailemaan tänne servulle. Ja peli on alkamassa Peter Unger, Herr, en osaa lausua. Joku ihme nimitse, mutta kuitenkin tarkoitus on tappaa mahdollisimman monta vihollista, sulla on 4 elämää, ja se tyyppi voittella eniten tappoja lopussa. Mennäänpäs tänne. Jousi tappaa yhdellä osumalla, mutta sulla on vain yksi nuoli ja saat uuden nuolen, vai jos tapaat jonkun. Siinä on joku, oi se kuoli sitä hyvin. Uusi nuolikin saati, siinä on joku, oi toinen tappo, kun on sneaky. Siitä kuolee taas. Siitä kuolee, oi oli hyvä. Ja siitä, oi nyt joku ampui selästä. Vieläpä on 3 elämää jäljellä, siellä on jotain porukota. Mennään tänne. Tää on erittäin jännä peli. Täällä on vaikka mitään hauskoja minipelejä. Spliffiä ja kaikkea. Oi sinä, ei osunut. Se tulee miekalla. Ai, no niin, tulee vaan. Ei se uskaltanut. Mennään perään. No niin, sinä, mene pois. Hyppää sinne. Nyt saatiin nuoli. Oi, tuolla tuli joku. Täällä tää jousella. Oi, siellä on joku. Oi, headshot taisi olla. Ai, taas se tulee. Ei taaskaan osunut, voi ihme. No niin, nyt sun pitää miekalla tappaa. Noin, niin sieltä se tuli. Easy silaa, sillä on 12 tappua, mulla on 8. Mulla on vielä 3 elämää jäljellä, sitä yksi mennyt, ja tuossa on aika, hei. Missäs kaikki on? Sieltä tulee. Oi, se tippui pelistä pois, kun se kuoli 4 kertaa. Ja missäs kaikki ovat? Elikkä pelaaja eliminoituu pelistä, jos 4 kertaa kuolee. Mulla on vielä 3 elämää jäljellä. Posti! Ei osunut. No niin, tapellaan posti. Come at me, bro! Noin, se oli semmonen posti. Kuoleman posti oli se. Ja missä siellä on tappelua? Ja oi, Isisilas voitti, koska se oli eten tappoja, mutta me olin viimeinen jäljellä. Yes. No niin, minä olen nyt Hide and Seek, eli minä olen nyt Anvil, eli minä on joku on aina joku blokki, ja sitten yksi randomi pelaaja on ehtiä. Se hakkaa vaan blokkeja ja yrittää etsiä, mikä blokeista on pelaaja. Eli minä menen nyt tänne vaikka piiloon. Tänne näin. Ja kun olet paikallaan tietyn ajan, niin sinusta tulee se blokki. Minusta tulee siis Anvili. Kun olen tarpeeksi pitkään paikallani. En tiedä kuinka piiloutua hyvin, mutta tästäpä se. Tästäpä se lähtee. Tietty aika pitää pysyä elossa täällä. Elikkä minusta hei, siellä menee joku tyyppi. Ei, miksi tuo tänne porukat? Joku Urpo Anvili toi tänne tyypin. Ei näin. Miksi se tuli tänne uimaan? Nää olisi minuutti aikaa. Elä nyt tulee tänne. Voi pentele, se tulee. Ei se on huomannut. Ei. Hitto, mä kuohtin. No niin, jes, me voitettiin tämä peli. Nyt oltiin vähän eri paikassa. Kukaan ei juoksinut ohi tästä 3 minuutin aikana. Niin, nyt ollaan hotellissa. Me ollaan nyt lumiblokki ja nyt pitää joku sue etsiä. Voi eikö, tää lumiblokki on niin huono tässä hotellimapissa. Nuo redstone lampit voi mennä vaikka tonne paskahuusiin, vaikka sieltä yleensä kaikki huomataan, mutta kuitenkin niin. Tänne voi mennä redstone lampit, mutta minua ei tänne kannata tulla. Etsijältä vaatii muistia, että mikä blokki on. Ei, tuonne ei pääse. Että mikä blokki on yleensä missäkin, että kun pelaajat naamioituu. Täällä on paljon blokkeja, minäpäs tulen tähän. Minä tulen tähän. Menen nyt redstone läpi sitä heitä. Come on. Tuossa näkyy noin sekunnit, miten
Ei voi olla kiinteä tässä paikassa. No, päästä pois edes. Ei, päästä pois. Oi, piti lyödä sitä, että se päästi minut pois tuolta. Niinkäs me saatais tähän, tässä ollaan. No ei tähänkään voi, onko tässä joku blokki? No tähän, mene tähän. Tuossa näkyy tuossa sivussa montako blokki, että se on sekunti, että miten pitkään, että kunnes on kiinteä. No niin, nyt me on naamioitunut. Ja tuossa on redstone-lämpi vieressä. Aika monta on täällä yhdessä kasassa. Jos pelaajat niin kun osaavat muodostaa sen huoneen yhdessä selleen, että se näyttää ihan normaalilta ja symmetriseltä, niin sitä ei välttämättä kukaan huomaa, paitsi ne sitten tietysti, jotka peeksevät sillä miekalansa pitkin huonetta, että sitten semmoset saattaa huomatakin kyllä. Ja hei, mister Redstone lämpi sinne. Kukaan ei tule tänne. Kaikki on tänään ovelasti piilossa. Videoita ei tullut tosissaan vähän aikaan, oli kiireitä. Kävin muun muassa tuolla Parikkalaan suunnalla. Ja. Kukaan ei ole tulossa. Eli pistettä saa sitä enemmän, mitä pitempään selviää, jos loppuun asti selviää, piilossa saa 150 pistettä ja toukkeneita. Ja toukkeneilla ei vielä tee mitään, mutta se serverille tulee update, että sitten niillä tekeekin jotain. En tiedä, milloin se update tulee, mutta tulee kuitenkin. Täällä ollaan piilossa. Kukaan ei ole vielä tähän huoneeseen tullut. Ja joku pölvästi siellä YouTube-kanavaansa mainostaa. Hei, herra Redstone lämpi. Me en tiedä, mitä tuo lämpi tuossa oikein tekee. Se ei vastaa. Joku sanoo, että me on edelleen piilossa. No niin, on minä. Ei se tappaa. Ei, eikä se huijaa minua. Se tappoi sen tyypin minun vierestä. Älä. Se kahtoo mua päin. Se meni pois. Meiltä se random snowblokki tässä niinku ihmeellisesti ilmassa. Ja tuo hakkaa minun vierestä redstone lämpi ja jättää minut tänne. Voi ei, nyt tulee joku muu. Ei, se hakkaa tuokin tuosta. Ei. Hakkaa kaikkea. Älä hakkaa minua. Ei, joo. Mä oon hauska peli. IP löytyy descriptionista. Ja kiitos kun katsoitte ja se on moro.